Maliakova. Katja Karhu, Tim Manu Junna. Saara Vah, Tim Vamsa Vaasa. Saara Säänämäki, Tim Tipan Toivara. Mirjo Palström, Tim Tipan Helsinki. Minä Toivonen, Tim Pojaksen Turku. Jaana Toivista, Tim Viida Kerava. Maali Luokamäki, Tim Tipan Espoo. Jassi Quick, Tim Sportlain Tampereen. Minna Pelahaara, Team Pitsaar, Tampere. Lotta Janne, Team Pitsaar, Lempäälä. Vera Sjöntun, Team Pitsaar, Helsinki. Sini-Maria Pirkkalainen, Team Pukkakaan, Jyväskylä. Kiki Heljavaara, Team Sportlais, Tarkasala. Hieno Jok, Team Pitsiisi, Kuopio. Anna-Mari Tuore, Team Pani Tepre, Salo. Yeah.